Ronin jännittää. Onko Veikka joku sun tuttu vai? Roni on tullut omaa haastattelua ja kaikki kysymykset meistä. Jos hän vei 21-0, niin pitää mennä viereeseen mäkkiin alasti. Sanokaa, että jos on asiaa, niin voi viitata. Hetkonen, tässä nyt on joku juttu. Oikein hyvää päivää katsojat ja tervetuloa katsomaan videota, jossa minä ja Olli pränkätään Ronia. Kuten tekin tiedätte, Roni on tehnyt sekä mulle että Ollille paljon pränkkejä meidän Bugmedia-uraa aikana. Kyllä. En tiedä, riittääkö sormet, kun näitä laskee, mutta ainakin siis Mentos-kola-pränkki. Sumutorvi-pränkki. Sitten meille on laitettu viestiä joskus aamulla 8:00, että missä äijät ootte, nyt aletaan kuvaamaan. Eikä ollut arki, vaan viikonloppu. Jotenka nyt oli enemmän kuin aika meidän kostaa Ronille takaisin nämä kaikki pränkit. Tuossa pari viikkoa sitten mä olin lomalla ihan rennoissa tunnelmissa ja sijoituskästin Teemu pisti mulle yllättävän viestin. Moro, Roni on tulossa meidän podcastin vieraaksi. Haluatteko tehdä jonkun hassun jekun sille? Meillä saman tien varmaan kummallakin tuli idea siitä, että sätkyukko on se, mitä lähdetään toteuttaa. Luovalla alalla ollaan, luovia ihmisiä ollaan, niin ajateltiin, että pöllitään suoraan bossesta. Kiitos Maikkarille. No me briefattiin tää idea sitten Teemulle ja Kevinille. He oli totta kai innostuneita tästä asiasta, mutta ehkä myös vähän samaan aikaan kuumottuneita totta kai. Miltä kuulostaisi, että tehtäis sätkyukko, teillä laittais koronapit ja periaatteessa koko pränkki olisi niinku teidän vastuulla? Ei hitto, mun pokka ei tuu pitää tätä. Me pyyhitään kädet sit siinä täysin. Ei se oo paha, ei se oo paha. Kyllä te hoidatte se. Me pysytään asiallisena, eikö niin Olli? Ainahan me ollaan. Nähdään pränkkipäivänä. Ei mitään, ei. Kiitos palaverista. Yes, kiitos. Yes, moro. Moi. Joo. Nyt meidän oikeastaan pitää vaan keksiä jotkut syyt, että millä me lähdetään pois kesken päivää. Jep. Aina voi olla vähän vattakuralla. Äijänä se menee ainakin läpi. Sä äijät nyt jonkun verikoekortin tähän näin tänään. Joo. Ja mä tyyliin... Hassuttelet huomenna. Mä hassuttelen huomenna. Tilannehan on nyt se, että Teemu ja Kevin hyväksyi meidän idean sätkyukosta. Ja me ajateltiin nyt Ollinkaan, että tehdään joku lista jostain faktoista, mitä liittyy meihin, Roniin, toimistoon. Ja sen lisäksi tää muutamat kysymykset, jotka sitten ländää sen prankin lopussa. Ettehän nyt kysymykset niin randomeita, että Ronin pakko tajuta, että nyt tässä on jotain mätää. Jees. Ai niin, mulla on muuten huomenna niin toi verikoe, niin mä käyn siellä. Jees, hyviä fudiksia. Roni. Onks meillä tänään kuvauksia enää? Mietin, että jos mä olisin voinut tossa käydä lounaalla 3 aikoihin ja tuun sitten takaisin jatkamaan. Joo, mene vaan. Kun pränkkipäivänä heräs ja ties sen, että tähän on käyttänyt monta päivää, monta työtuntia, että on suunnitellut ne kysymykset ja ne faktat ja sopinut sen toteutuksen, niin ei sitä halunnut mokata. Ei. No, lopulta me saavuttiin podcastin nauhoituspaikkaan. Ja sitten ei ollut enää mitään muuta tehtävää kuin itse pränkki. Siis me ollaan tultu nyt Ollinkaan pränkkää Ronia podcastiin. Olli settaa siellä kameraa. Meillä on tuolla suora video sekä ääniyhteys seinän toisella puolella olevaan studioon, johon Ronin pitäisi saapua noin 10 minuutissa. Miten Olli, jännittääkö? Kyllä täytyy sanoa, että kyllä mua pikkasen jännittää. Ja paybacki. Kaikista niistä aiemmista pränkeistä. Näin liittynyt asia. Ei ole väkivaltaa ollut mukana, mutta... Ei ole, mutta kaikkea muuta. Kaikkea muuta. Just näin. Moro, Kevin. Moro. Haluatko tehdä kahvia vielä? Sulla on foodist vielä tossa. Tuleeko teillä YouTubea tästä videoa? Joo, tästä tulee pihan tekästä. No kiinni. No aika tyylikäs vesta. Mikä mielestä? Showtime. Mielestä. Roni jännittää. Ei jännittää. Ollut, niin jännittää täälläkin. Lista asioista, jotka juontajat koittaa sanoa haastattelun aikana. Kysykää illan pelistä jotain. No nyt kun toi Iikka tuossa säätää, niin miltä tasolla sä siis pelaat foodis? Me nyt pelataan tämän Gillan kanssa, minkä paita mulla on tänään kanssa. Niin se on tätä 6. Mikä äijän pelinumero?
37. 37. Mulla on ollut sama siis koko ikäni, kun mä pelasin lätkää. Ai jaa, no sulla on eri syystä sit. Oliko joku ruutu ollut 37 tai joku tämmönen? Mä en muista kyllä. Okei, okay. Kun mulla on siis Jari Litmanen oli 37 silloin. Onko se ollut sun niinku idoli vai? No silloin pienenä oli 2 futaa ja se oli Ronaldo ja Litmanen. Heität siitä Fat Lizardis nyt jotain sille. Joo, Fat Lizard on kyllä voisi sanoa niin kuin mun lempibissi aika heittämällä. Niin mikä niistä? Se IPA, mikä se oli? Eikö se nyt ihan se perus? Mulla on toi se ankle slapper. Ah, se on kova. Harmi, että Väinö se ei ole Fat Lizardi. Niin, jep, ainakaan viimeksi ei ollut, kun me oltiin siellä. Villis Väinös. Niin, eihän se ollut Fat Lizardi. Ei, tietääkseni. Joo. Mä oon Väinös käynyt ite varmaan 100 kertaa. Oikeesti? Joo. Mä oon Pitkänlinnan Väinöili. Teemu ja Kevin, jos te kuulette meitä, niin kysykää, mitä Roni on syönyt tänään. Joo. Taas pari ilmettä tänne otetaan. Thumbnaili. Thumbnaili. Nyt se on musta hyvä ilmettä siinä samalla. Kerro vaikka, mitä sä oot syönyt tänään? Kysykää, että maistuuks maksalaatikko. Niin, mitä sä oot syönyt tänään? Mä oon syönyt tänään. Mitä mä syön? Mennä anna Veikko, maksalaatikko. Ei, ne ajat ohi. Mut oliks sä äijän lempiruoka? Oliks se sun lempiruoka joskus? Oli joo. Kun oltiin aika pohjilla. Mä en tykkää yhtään maksalaatikosta. Sanokaa, että jos on asiaa, niin voi viitata. Joo, ja jos on asiaa, niin sitten voi vaan niinku viitata. Joo, se toimii yleensä aika hyvin täällä meidän officella. Meillä on siis toimistolla pingiksessä haaste, jos voittaa 21-0, häviäjä joutuu menee alasti mäkkiin. Hei, kysykää tosta pingisbetsistä jotain. Ei ne voi sitä saada, ei mitenkään. Toi on kyllä mahdoton, toi on mahdoton. Tähän alkuun tulee tämmöstä aika vois sanoa tiukkaa quizia, niin vähän niin kuin teidän perinteisen mukaisesti, niin sitten häviää joutuu mennä alasti tuohon viereiseen mäkkiin. Niin kannattaa olla aika tarkkana tässä sitten. Meillä on sama betsi aina pingiksessä. Jos hävii 21-0, niin pitää mennä viereiseen mäkkiin alasti. Okei. Meillä on siis lämpökyssäreissä ollut toi sama, niin. jos vieras ei pysty vastaan. Tajuuko se tätä? Voiko se tajuta? Mun syke on joku 200. Niin mullakin, kuuluu nappimikkiin. Ja tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin. Ja tällä puolella meidän podcast-studiota tuttuun tapaan meikäläinen eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieressä istuu Teemu Lill. Ja pöydällä henkilö, kuka ei varmaan hirveästi meidän kuuntelijoille esittelyä tarvitse, eli Roni Back. Tervetuloa sijoituskästiin. Kiitos. Teillä on siellä lapulla nyt muutamia kysymyksiä, niin aloittakaa sieltä ykkösestä. Mennään ihan alkuun lämpökyssäreiden pariin, että saadaan homma startattua. Ennen kuin mennään tuohon sisällöntuotantoon tarkemmin, niin joo. Teillä on tällainen uudempi kanava kuin Toimistopojat. Ja kyllä. Veikkahan on nyt esiintynyt sun kanavalla kohta 2 vuotta, niin miltä susta tuntuu, että sä oot löytänyt tällaisen kansainvälisen helmen sinne? Onko Veikka joku sun tuttu vai? Veikka alkoi seuraa meitä Instagramissa, niin poimin, että kuka kaveri tää on. Hän on luultavasti kuunnellut paljon teidän podcastia. Onko? Sillä on vähän semmoista pöhinä geeniä siellä taustalta. On vähän jotain dropshippingia sun muuta, day tradeaus setti ollut aikaisemmin, niin te olette varmaan hyvä inspislähde niihin juttuihin. Toi on siisti. Pitää koodaa kyllä. Antaa vähän vinkkejä. Tää seuraava kysymys lähtee. Joo, mulla on yksi kommentti sun viimeisimmästä videosta. Oli kyllä läppä. Olli ja Veikka kärrää tätä kanavaa niitten leveillä hartioilla. Ne on ihan parhaita ja komeita. Mitä mieltä sä oot tämmöisestä kommentista? No siis pitää paikkaansa. Mä tässä niinku vähän kulahtanut kaveri täällä. Mun pitää ottaa kyllä yhteyttä Veikkaan selkeästi. Niin. Veikka kuulostaa äijä. Siis Veikka on ihan bossi ja Olli vasta onkin. Näinhän se menee, että fiksu mies huomaa jossain vaiheessa, että oma naama alkaa väsyä ja... Ei väsy. Nyt se kolmas ja finaalikysymys pöytää. Sulla lähti sit taas Roni Backana aika kovaa nousua noitten Ollin roolihahmojen ansiosta pellekenraali ja Ulof. Se Olli tällä hetkellä nauraa tuolla jossain niin paljon, kun se kuulee, että hän saa vihdoin sitä ansaitsemaansa kunnioitusta. Vihdoin, eli Olli ei ole saanut tähän asti mitään kunnioitusta vai? No kyllä se aika paljon lokaa saa silloin tällöin niskaa, että silloin semmosia hahmoja. Tää nyt menee kaikille, tää ei oo kattonut mun videoita, niin on silleen, mistä oikein puhutaan, mutta Olli on tämmönen nurmijärveläinen kaveri, joka
joka on tuonne, mikä se näyttelijäkorkeakoulu nyt oikein onkaan, niin sinnekin hakenut. On näytellyt Tuntemattomassa sotilaassa esimerkiksi. Niin oikeesti? Hänellä on tämmöisiä sketsihahmoja, mitä hän käyttää paljon. Ja siellä lähti CV-esittely. Roni on tullut omaa haastattelua ja kaikki kysymykset meistä. Kysykää lempihahmo. Mikä on sun lempihahmo? Ollin hahmo. Oi vitsi. No Olaf tuli mainittua, se on aika hyvä. Se kirjoitti ihan monta A4:sta silleen laineja, että mitä se aikoo niinku käyttää mahdollisesti, jos tilanne tulee. Mutta kyllä tämä kenraalikin oli tässä armeijavideossa, niin oli aika kova. Siis meillä oli toi Ota rahat ja juokse -video, mitä ei ikin julkaistu, niin dropatkaa se vaan johonkin väliin. Katsotaan mikä on Ronin reaktio. Aina kun tekee tämmöisiä hommia, niin kuin mekin ollaan huomattu, niin tulee niin kuin onnistumisia ja tulee myös niin kuin pahoja epäonnistumisia. Että esimerkiksi vaikka tehdään teitte tämmöisen reagoidaan, ota rahat ja juokse, mutta sitähän ei ikinä julkaistu esimerkiksi. Ja sitten miettii joku päivän leipuri, joka on niin kuin vaikka teidän vähän niin kuin semmoinen jonkun mielestä pohjanoteraus. Hetkonen, mikä... tässä nyt on joku juttu. Mut te olette jutellut Olli ja Veikan kanssa. Ei, nämä on semmoista informaatiota, mitä ei ole koskaan missään jaettu. Ota siitä! Niin monta pränkkiä! Siis, ota! Ei ole todellista. Vitsi, te olette luovia. Uskomaton suoritus, jätkät. Hei, mitä ihmettä? Tää oli uskomaton. Täällä on ne oikeet näyttelijät. Puhutaanko sitten salkun koosta? Siis kaikki nää on mennyt. Mä en enää luota teihin missään asiassa. Ei se hyvältä tunnu valehdella, mutta tää tuntui hyvältä. Siis toi oli hienoa oikeesti. Respect. Mä olin ihan kuistilla. Kiitos, jos katsoit videon tänne asti. Kommentoi sun lempi Ollin hahmo kommentteihin. Älkää kommentoikaa. Kommentoikaa, kyllä. Jätetään nämä hahmot nyt. Ei jätetä. Näitä on nyt ihan liikaa tullut. Ei jätetä. Joko ennen tai jälkeen tätä, sulla on taas uusi hahmo yhdessä videossa. Sä esität semmoista niin kuin maailman surullisinta ihmistä. No sitä ei tarvi paljon esittää. Tänäänkin vedin taas hymyn korville, kun tulin tänne töihin. No, eiköhän tää... Mä lähden nyt kotiin. Ha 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 ha!